Musta Heinzin Ketchup on tosi hyvä. Ich mag Heinz Tomatenketchup auf Nudeln, gerne Chips, die Pizza, Hamburgerleise, ja. It's the one and only Potatismos. It brings out the tomato. Es ist so schön zum Dritten. Für Heinz Tomatenketchup, c'est tout ce qu'il faut. Oh, sieh, das ist toll. Oh, da. Heinz Tomatenketchup. Koko maailma sanoo Heinz. Hän oli tyttö, jonka elämä oli painajaista. Täynnä tolloja, nörttejä ja täysiä idiootteja. Ei ihme, että pieni tauko teki hyvää. Pääosassa Julia Benson elokuvassa Raider. The Love Story. Unohtumaton tarina intohimosta, rakkaudesta ja kahdesta rapeasta keksistä. Huikea arvostelumenestys kautta maan. Aika on raha. Ala sinäkin kerätä oma eläkettä ajoissa. Pyydä oma eläkelaskelma Tapiolasta. Avoinna myös ensi lauantaina. Korkeat vai matalat? Kukkia vai raitoja? Rohkeaa vai kilttiä? Kiva kun on mistä valita. Myös Always pikkuhousun suojissa on valinnan varaa. Vain niistä voit valita large, normal tai uuden small kokoisen. Kolme kokoa. Valitse omasi ja olosi on puhdas ja huoleton. Jotta tuntisit olosi mukavaksi, sellaisena kuin olet. Always. Nyt yksi, kaksi, kolme kokoa. Valitse mukavuus. Pulp Fictionin luojan Quentin Tarantinon odotettu uutuus. Is she there? Pretty much. Jackie Brown, täyttä Tarantinoa. Nyt videolla. Hanki teknisiltä Siemens Sivamaat. Tehokas ja taloudellinen pyykinpesukone, jossa 2 vuoden takuu. Puhtaasti parempaa. Totta kai tekniset. Tämä on NHL. Astu jäälle ja kohtaa haaste. Veitsen terävät luistimet. Mailat laukaisu valmiina. Anna kaikkesi. Vain vahvimmat ja taitavimmat pärjäävät. Tähtää ja ammu myrskyn keskeltä. Tämä on NHL 99 EA Sports. EA Sports. It's in the game. Askon suuret juhlaviikot jatkuvat ja talo on täynnä tarjouksia. Juhli kanssamme. Oh! Telkkarin paikka on tuolla. Onko autossa vielä tavaraa? Käyn katsomassa. Nyt on kaikki paikallaan, mutta myös pöly on muuttanut mukana sisälle. Tännekin äiti! Uusi Ajax Antistatic neutralisoi staattista sähköisyyttä, joka vetää puoleensa pölyä. Kaikki kiiltävät pinnat tulevat hohtavan puhtaiksi. Melkein liian puhtaiksi. Uusi Ajax Antistatic. Puhtaat lasipinnat ilman pölyä. Todella puhdasta ja juuri niin kuin minä haluan. Koe pyykinpesuaineiden uusi sukupolvi. Poreilevat Omo-tabletit. Kätevästi pakatut Omo-tabletit tarjoavat sinulle täysin uudenlaisen puhtauden. 2 tablettia pesuverkkoon, siinä kaikki. Pesuverkosta poreilevat Omo-tabletit leviävät tasaisesti pesurumpuun puhdistaen pyykin pintaa syvemmältä. Omo-tabletit tehoavat tahroihin ja auttavat ehkäisemään pesuainejäämiä vaatteissa. Nähtyäsi tulokset koet pyykinpesun aivan uudella tavalla. Kokeile uusia Omo-tabletteja ja kun haluat kysyä pyykinpesusta, autamme mielellään. Uudet Omo-tabletit. Yksinkertaista, helppoa ja tehokasta. Konebox Itäkeskus ja Vuosaaren Kolumbus. Totta kai. Tekniset. Omo-tablets. Pyykinpesutabletit. 20,90.